Petkele, talonmiehen oiva apuli. Tällä, vaikka olisi niin sanotusti vasen kätinen ja toinen käsi kantos itessä, niin onnistuu tämmöisillä keleillä kivasti portaikon avaaminen turvalliseksi. Ja tosiaan tässä nyt talonmies oikealla kädellä kuvaa ja näyttää, että kuinka vaikka vasemmalla kädellä tällaisella petkeleellä tulee parempaa jälkeä ja myrkyttömämpää kuin suolaamalla. Pikkusen kuva tietenkin heilahtelee tässä. Mutta tosiaan niin näette kuinka kätevä. Tällaisia ei enää nykyään näe kaupoissa myynnissä, että tämäkin on jo yli puoli vuosiltaan vanha petkele omasta lapsuudesta mukana kulkenut tuota noita, niitä harvoja asioita, mitä ei kirjata edes perun kirjoitukseen. Ja kuten sanottu, niin tässä lienee vakuuttava näyttö petkeleen erinomaisuudesta ja olemme käytettävissä Pirkanmaalla petkeleen, Lapion kirveen, moottorisahoin, etc. erilaisiin talonmiespalveluihin. Kuten näette, niin rappusilta katolle kaikki käy, hinta aina tilanteen mukaan ja etäisyyden. Katsellaan sanoa komeet toisilleen.